Nine Solutions hoivaratkaisu on kokonaisvaltainen paikantava turvallisuus- ja viestintäjärjestelmä kotihoidon asiakkaille, ammattilaisille ja omaisille. Nine Solutions turvapuhelinjärjestelmään kuuluvat tuotteet on helppo tilata, asentaa ja käyttää. Nine Solutions tuo tuntuvia säästöjä kotihoidon kustannuksiin perinteisiin järjestelmiin verrattuna. Turvapuhelinjärjestelmään on liitetty turvapuhelin ja turvaranneke. Näiden avulla hälytyksen tekeminen ja kommunikointi on helppoa ja nopeaa. Hälytyksen voi tehdä painamalla rannekkeen tai turvapuhelimen painiketta. Hälytys ohjautuu välittömästi ennalta määritellylle taholle, joko hälytyskeskukseen tai auttajataholle, ja puheyhteys seniorin turvapuhelimeen aukeaa automaattisesti. Päivystäjä suorittaa avun tarpeen arvioinnin ja lähettää tarvittaessa avun paikalle. Smooth Light-sovelluksen avulla hoitaja pystyy kirjaamaan käyntiin liittyvät tiedot helposti paikan päällä. Laitteiden tilausprosessi Smooth-käyttöliittymän kautta on helppoa, nopeaa ja tietoturvallista. Selainpohjainen käyttöliittymä ei vaadi asennuksia ja se on käytettävissä ympäri vuorokauden. Tilaukset tehdään suoraan Smooth-käyttöliittymän kautta, josta asennuspyyntö menee automaattisesti asennusvastaavan organisaation näkymään. Tilaaja voi itse seurata tilauksen etenemistä. Käyttöliittymän kautta tehtävä tilaus tehostaa kotiuttamista lyhentämällä kotiuttamisaikaa. Nine Solutionsin turvapuhelin itsessään on hyvin luotettava, eli teknologia siinä on uudempaa, modernimpaa mitä perinteisessä turvapuhelinratkaisussa, ja plus tämän älykkään ovivahdin ansiosta voimme oikeasti reagoida tärkeisiin ovihälytyksiin. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä vähentää työkuormaa hälytyskeskuksessa, joka ottaa vastaan hälytyksiä, mutta vähentää myös työkuormaa kenttäorganisaatiossa, eli turva-auttaja tai kotihoito reagoi tällöin oikeisiin poistumistilanteisiin. Työajassa tulee huomattavia säästöjä sitä kautta. Järjestelmän asentaminen ja käyttöönotto on nopeaa. Turvapuhelimen asennukseen tarvitaan vain älypuhelin, jossa on Smooth Light-sovellus. Sovellus opastaa selkeästi asennusvaiheet ja ilmoittaa äänimerkillä, kun asennus on valmis. Laite on aktivoitu. Nine Solutions-järjestelmä pitää ammattilaiset ja omaiset ajan tasalla kotona asuvan ikäihmisen tapahtumista. Säästöjen lisäksi se vapauttaa hoitohenkilökunnan voimavaroja ja näin tehostaa työntekoa sekä parantaa vanhuksille tarjottavan palvelun laatua. Tuotteet ovat tietoturvallisia ja luotettavia sekä yhdistettävissä useisiin lisälaitteisiin. Turvapuhelinjärjestelmä säästää aikaa ja rahaa sekä helpottaa kotihoidon ammattilaisten työtä ja asiakkaiden arkea. Nine Solutions hoivaratkaisut. Säästöjä ja turvaa kotihoitoon.